Vasemmalla ristipallo, Ebuka voittaa omassa kaksinkamppailussaan Tino Palmaston. Hyvä pudotus Ebukalta ja se avaa nyt SJK:lle tilaa. Oikealla laidalla on menossa hyvin Karlo Rintamäki, edelleen pallo jää siihen boksin sisälle. Samson Ebuka on jo puolittain jalkavapara, keskitys Leijalle. Tässä on Rintamäen paikka, Rintamäen laukaus ja siellä on pallo maalissa. Karlo Rintamäki vie SJK Akatemian 1-0 johtoon kauden avausmaalillaan ja se on samalla 19-vuotiaan. Toista kauttaan ykkösessä pelaavan laitapuolustajan uran ensimmäinen maali Suomen toiseksi korkeammalla sarjatasolla. Se syntyy, kun käynnissä on 14 ottelu. Vaikka täällä Järvenpäässä keli onkin aurinkoinen, niin aika kova tuuli, varsinkin tuossa ennen ottelun alkamista oli, joten ihan tosissaan saa täällä selostamassa pitää lapuista kiinni. Loistava jatko takatolpalle ja Jäps tasoittaa ottelun 1-1. Hassan Sesain rajaheitto, Alju Sesai pääsee jatkamaan ja Aleksi Ristola kauden kolmas maali. 25. peliminuutti ja sarjanousijoiden välinen taistelu on tasan 1-1. Yhdeksäskymmenes kolmas peliminuutti käynnissä, eli kolmas lisäaikaminuutti. Nyt tuli se Rintalalle paikka, se Rintala laukoo, ei vielä lähde laukomaan. Nyt sitten lopulta laukoo pallo! Herranen aika! Ei hyvänen aika! Mikä sisääntulo taas kerran! Tää jätkä on ihan liekeissä! Tää on ihan täyttä kultaa tämä nuorukainen! Sampo Rintala viime ottelussa minuutti pisti koko vastustajan nipun kahville. Sen jälkeen joutui poistumaan kentältä. Nyt on ollut muutaman minuutin kentällä. Tekee ihan käsittämättömän maalin lisäajalla derbyssä. Sampo Rintala, uusi Kokkola sankari, uusi Kokkola kuningas. Boom! Pallo on maalissa. Olkaa hyvä, Niko Kalliokoski. Mitä ihmettä? Tämä on hieno hetki. Tätä vähän toivottiin, että se yhden paikan saisi. Sitten Nurmos, pieni käyttö Laaksoselle, Nurmokselta hyvä jatkoliike. Nyt olisi Paavola tällä laidalla vapaana, pääsee palloon ja kohta nakellaan jälleen sinne keskustaa kohti. Ja nyt tulee paikka ja tulee 1-0. Mäkijärvi tulee aivan mahtavasti siihen tilanteeseen. Ja kyllä Paavolan esityö siinä on kyllä äärimmäisen tarkka. Siinä pieni uinahus tulee Parkasin puolustukselle. Ja Mäkijärvi hiippailee sinne linjan taakse. Ja näin päästään Tolsa-areenalla kuuntelemaan maalilaulua niin sanotusti. Ja tässä nähdään millimetrin tarkka syöttö. Ja nyt siellä Leinonen pikkasen lukee tilanteen väärin. Sitten Vuokkaa tarjoilee ja nyt tulee todella hienosti yksin läpi Parkasin pelaaja. Ja Lepola tulee vastaan ja sieltä tulee kyllä kontakti ja se on selvä pilkku. Vuokka malttaa vielä pysyä paikallaan. Muut pelaajat kanssa odottaa ja sellainen pieni mylvintä siellä on. Vuokkaa vastaan ja varmasti sinne vasempaan. Puoleen väliin maali ja tolpan juureen. Ja koko Parkasin porukka lähtee sinne ottamaan ilomielin tämän maalin vastaan. Ja tässä on osoitus siitä KTP:lle. Sitten jälleen tullaan hienosti, mutta pikkasen siellä tulee ahdasta ja kiirettä. Ja näin sitten KTP ottaa ja kääntää Leinosen toimesta peliä toiseen suuntaan. Ja sitten kolmella kolmea vasta ja nyt lähtee Mäkijärvi ja Rantanen näyttää, että nyt olisi paikka. Tekeekö Mäkijärvi toisen ja vetää sinne alakulmaan. Toinen maali tähän iltaan. Ja ei ole kahta sanaa, kuka on tällä hetkellä KTP juhlittu sankari. Mäkijärvelle jää siinä aikaa miettiä jopa, että millä tavalla tämä pallo laitetaan. Tarkka katse, missä hakanpää on. Ja napakka, rintapotku. Ja tässä jälleen nähdään tämä Leinosen hienosti rakentama tilanne. Ja nyt tällä kertaa ei kyllä auta mikään Rantasen. Agiri. Ja hienosti jälleen löytyy Finnäs. 86 täynnä, Rangi. Tarjoilee sinne Paavolalle. Männillä pallo hoitaa sitten Stenius ja vetää! Oi! Laaksonen on hyvä, ettei pistä Steniusta selälleen. Kyllä oli hirvittävä veto. Hieno viimeistely. Ja kyllä nyt maistuu. Korkea kaaripallo, jonne päästään ensimmäisenä, sitten haltuun ja saman tien.
Huhtanen alhaalta ja lähtee vasemman laidan kautta jälleen peliä siitä avaamaan. Näin avaus tuonne keskialueelle ja Lutumba lykkää eteenpäin. Ei kuitenkaan löydä siitä omia. Ja nyt on vähän tuollaista hakua edes takaisin. Juuso Liukkoselle avautuu siitä nyt paikka ja Liukkonen pääsee etenemään. Pääsee kääntämään siitä syöttö vielä viereensä ja sen jälkeen pallo sisään ja näin. Kevin Begré maalin tekijänä, jos ihan oikein nyt sitten näin, niin oli tuossa hyökkäyksessä mukana ja Juuso Liukkonen maalin syöttäjänä näin nopeasti heti alkuun mikkeliläisille 1-0 johto. Tuo avautui vähän helpolla tavalla tuo Juuso Liukkoselle tuo etenemispaikka ja näin 1-0. Hyvää taistelua siinä keskialueella. Sallinen pääsee jatkamaan. Nyt hakee Larsson siitä itselleen paikkaa, mutta hyvin pelaa Samuli Höltä jälleen tuonkin tilanteen. Larsson vähän tullaan selkään, mutta ei kuitenkaan rikkeenarvoisesti. Ja näin jälleen pystyltä haetaan Liukkosta. Liukkonen täydessä vauhdissa laidalla tulee hyvin vauhdikkaasti, kääntää keskellä, kääntää taaksepäin ja tolpan kautta juuri kun 17 minuutti lähtee käyntiin. Kevin Begré pistää pallon maaliin ja mikkeliläiset johtavat tätä peliä 2-0. Olipa hyvä syöttö sieltä Juuso Liukkoselta laidalta ja näin lukemat ovat 2-0. Rasika, hyvä puolenvaihto tulee nyt. Dossi kääntää jälleen pystyyn Larssonille paikka ja Larssonen pistää pallon maaliin. Larsson maalin tekijänä lukemat 2-1. Ei kaventaa Adam Larsson tietysti maalin tekijänä. Larsson maalin tekijänä kauden 7. maali näkee tuossa tilanteessa. Pettersson, Anja Meele. Rasika haastaa hyvin ja tulee siitä keskeltä ja vielä tuonne päätyökohdan alueelle sisään, kääntää maalille, jatkajaa ei ole ja nyt näyttää sitten Denis Antoma tästä tilanteesta rangaistuspotkua, kun näyttää Stanislav Efimov pallon takana. Ja näin tulee lupa pilkulle, siitä vetoja tarkasti maalin vasempaan alanurkkaan ja lukemat Tammisaaressa 2-2. Lukemat, joita ei välttämättä ihan ensimmäisen puolen pelin perusteella olisi voinut ennakoida, että näin vielä tulisi käymään, mutta jalkapallo on siitä mielenkiintoinen ja mukava laji, että tässä tapahtuu paljon muutoksia yhden pelin ja yhden 90-minuuttisen aikana. Siitä tarkasti tuonne vasempaan alanurkkaan. Lukinias on nyt tullut vasemmalta laidaltaan oikealle. Hakee seinää Mavindan kanssa Calvin Zombo. Nzombo pelaa kohti Sadikia. Sadik jälleen loistavasti. En tiedä mitä muuta tuossa tilanteessa olisi paremmin voinut tehdä, mitä Sadik äsken meille näytti. Erinomaista pallon suojaamista. Kikuchi pelaa seinää. Douglas Kaja Lukinias näyttävästi. Douglas Kaja Jirko Sorsa torjuu. Vielä tulee yksi paikka. Uusi paikka ja Sorsa torjuu tämänkin. Kikuchi vielä pallo kimpoon. Nyt on varma paikka. Ja Roni Huhtala puskee Kristanin 1-0 johtoon. Aikamoisen flipper-tilanteen päätteeksi. Ja Roni Huhtala iskee tämän kauden toisen maalinsa. Loistavaa hyökkäyspelaamista ja hyökkäyssommittelua nähtiin ennen kaikkea Lukinjasilta ja Douglas Kaelta. Ja lopulta Roni Huhtala on siellä takatolpilla hereillä niin sanotusti kärppänä paikalla. 1-0 Knistan johtaa. Pepon erikoistilannetta. Samu Suoraniemellä ylivoimaisesti eniten pelattuja otteluita ykkösessä Pepon joukkueesta. Niitä on reippaasti yli 100 kappaletta. Tänään 137. ottelu. Toiseksi korkeammalla sarjatasolla. Nyt tulee Knistan oikealla kautta. Avausmaali tekijä Roni Huhtala. Vastassa on Calvin Zombo. Huhtala pelaa linja taakse kohti Douglas Kaeta. Douglas Kae! Ja kohteen nollaan! Nopea hyökkäys ja Douglas Kae tekee jo kauden 6. maalinsa. Kaikki 5 aikaisempaa maalia. 34-vuotias 3. kautta Knistanissa pelaava brassikärki teki 10-1 murskavoitossa Järvenpään palloseuraa vastaan. Ja nyt muutaman ottelun tauon jälkeen Douglas Kae onnistuu jälleen maalinteossa. Keskuspuolustaja kolmikko, eli Miro Marin, Roope Huhtala ja Nuutti Toiviainen pelaavat tällä kaudella ykkösessä. Lukinias. Boksin sisällä Lukinias. Loistava laukaus ja 3-0.
Lukas Morais, kauden kolmas maali. Kuudes peli 25-vuotiaalla brasilialaisella käynnissä. Kolme tehtyä maalia ja neljä maaliin johtanutta syöttöä. Nopeassa tahdissa Knistan on ratkomassa tätä ottelua heti toisen jakson ensimmäisen reilun kympin aikana. Sukunda sen lähettää jälleen kerran ja sinne etualueelle tulee Kikuchi. Nyt on sitten aika kiire tilanteessa Arttu Kotasella. Kolmella kolmea vastaan tullaan Kikuchi linjan taakse. Roni Huhtala ei aivan ehdi tuon. Ehtii kuitenkin ja Roni Huhtala hassuttelee 4-0. Jirko Sorsa jähmettyy maaliviivalle. Ja Roni Huhtala iskee ottelun toisen koko kauden kolmannen maalinsa. Parhaalla kaudellaan Roni Huhtala on MyBa-paidassa tehnyt 3 kautta sitten 8 maalia, joten alkukauden perusteella voi olettaa, että Roni Huhtala hätyyttelee tällä kaudella tuota 1 kauden maaliennätystä. Pepo on kärsimässä kauden kolmannen tappionsa 3 tappiottoman ottelun jälkeen. Mabinda, Kikuchi nostaa boksin sisään. Sorsa tulee jälleen maaliltaan vastaan vähän epäröiden. Tolonen vasemmalla laukaus ja se on 5-0. Aivan hämmästyttävän hienolla kiertelä painaa Maksimo Tolonen kauden 7. ottelussaan avausmaalin. Pepo puolustuksen vaikeudet jatkuvat. Ja niin jatkuvat myös Knistanin maalien tuulettamiset. Maksimo Tolonen maalin tekijänä. Joko nyt onnistuisi TPS:n kulmatilanne. Tässä tulee Pakkanen, puskee pallon sisään. Kyllähän se nyt sitten onnistui tässä vaiheessa. 31. peliminuutti ja Daniela Rantasena kulmapotkusta. Robe Pakkanen on siellä maaliedustalla puskemassa pallon sisään ja näin tämä ottelu kärkeen. 1-0 Daniel Rantanen, 5. kulma tuo tällä kertaa sitten tulosta Rantasen kautta. Hyvä keskelle ja siellä on päästää maita pitkin kuitenkin epäonnisen syötön. Kuusijärvi purkaa laidalle. Hyvin tulee Kinnunen tuohon, haistaa hyvin ja kääntää siitä keskityspalloa maaliedustalle. Roiha työnnetään kentän pintaan ja rangaistuspotku TPS:lle. Ja näin Roiha lähtee vetämään ja sinne menee vasempaan alanurkkaan tyylikkäästi, voimakkaasti. Ja TPS siirtyy tässä pelissä nyt 2-0 johtoon. Ja se taitaa olla sitten tämän ottelun lopullinen ratkaisu ja pisteet jäävät Turkuun tällä maalilla. Simo Roja, 5. maali tällä kaudella rangaistuspotkusta.